aika mielenkiintoinen peli. Monivivahteinen, monennäköisiä vaiheita tuossa elettiin. Eka erä näytti, että tämä oli tässä ja tapu ja kotio, mutta ei siis sitten käynytkään ihan sillä lailla loppuviimeksi. Minkälaisen vinkkelin sun näkökulmas antaa tähän peliin? Että oliko tämä vain yksi pelien joukossa vai oliko tässä jotain jo vähän niin kuin lopputaistoa? No ei voi sanoa, että yksi peli muiden joukossa, että isoja pelejä nyt pelataan koko ajan ja harmittava tappio tietysti ja syitä siihen varmaan löytyy omasta päästä, että annettiin tosi helppoja maaleja oikeastaan kaikki ihan omista virheistä ja sitten joudutaan hirveä määrä tekemään töitä sen eteen, että tehdään itse yksi. Sitä puolustuspelaamista täytyy nyt vaan parantaa, että tässä on 9 peliä aikaa ja siinä aikaa se täytyy laittaa kuntoon, jos halutaan pelata pitkälle kevääseen. Niin tuntuu tulevan siinä, jos nyt analysoidaan sitä, miten vastustaja pääsee, niin monesti tulee siinä, kun lähdetään aina hakemaan sitä uutta vauhtia ja sitten se kiekko karkaakin siellä alimmalla miehellä ja siellä on kaksi yllättäen edessä. Niin miten tässä loppukaudessa tullaanko tämmöisiin asioihin kiinnittää huomioon ja pelaamaan yksinkertaisemmin? Strömberg Mika ei tätä tunnustanut, vaan sanoi, että samalla junalla mennään loppuun asti, että minkälaisia muutoksia ei tehdä tässä mitään sarjataulukkoon tuijotteluja, saatikaan, että taktiikoita muutettaisiin. Miten pelaajat näkee sen? Tuleeko siinä erilainen viritys, kun ruvetaan olemaan niin kuin isoissa peleissä kiinni? No ei voi missään nimessä ruveta mitään muuttamaan. Ja me just tuossa eilen katsottiin aika pitkään videoita ja nähtiin, että se ei ole siitä kiinni, mitä me yritetään, vaan se, että miten me se tehdään siellä. Että jos kaikki viisi äijää liikkuu ja kiekko liikkuu samaan aikaan, niin tosi helposti päästään sen keskialojen yli. Mutta sitten kun jäädään liikaa paikalle ja ei lähdetä kaikki hakemaan yhdessä yhtä aikaa, niin sitten se menee vaikeaksi. Tulee niitä virheitäkin, mutta se ei nyt varmaan tänään varsinkaan siihen, että kyllä se ihan tuommoisiin juniorimaisiin virheisiin, mitä opetetaan jo heti ensimmäisessä, kun jääkiekkoa ruvetaan pelaamaan, että oman pään puolustamista. Että se on, sellaisia maaleja tuli tänään, eikä niitä saa enää kyllä tulla tämän kauden aikaa, jos me halutaan tosiaan pitkälle pelata. Niin, tässä nyt pelasi kuitenkin liiga kolmonen ja kymppi, tai tällä hetkellä ollaan 11. Tasoero ei kuitenkaan niin tiukka ole. 27 pistettä, niin siitä voidaan vielä aika monta pykälää nousta, jos peli saadaan kuosiin. No ihan varmaan, kyllä me siihen uskotaan, että tässä kohtaa ajatellaan, että kuitenkin ollaan pelattu tuossa, jos taaksepäin katsotaan vaikka tuloksellisesti, niin ollaan pelattu hyvin. Että jos tilanne olisi toinen, niin olisi aika paljon heikompi tilanne, että jos peli ei kulkisi. Että kyllä me uskotaan siihen, että me saadaan noita viilattua noita pieniä asioita ja sitä kautta peli on muuten aika hyvässä kuosissa, niin tullaan voittamaan vielä paljon pelejä. Alivoimaa sullekin tuli tänään ihan mukavasti, eikö vaan? Mä sen väärin muistan. Tuliko pommeja kunnolla jalkoihin? Kaikki paikat kunnossa? No on kaikki kunnossa, että on sen verran hyvät varusteet. Hyvä. Jarkko, miten sä näet tämän pelin? Kaikki ne vaiheineen. Siellä oli tolppakuteja toisessa erässä ja kaveri teki maalia, jota hylättiin ja sitten toisia katseltiin videoilta ja aika vaiheerikas peli oli. No joo, kyllähän Tapsa tuossa se hyvin sanoo, että kyllä me niinku pelissä mukana oltiin, että sitten tuommoisia omia virheisiä, että totta kai se vaikuttaa sitten, kun peli on 3-0, niin siinä rupeaa ehkä vähän enemmän mailla puristaa ja tällä tavalla, mutta sitä on aika vaikea nyt analysoida heti tästä. Se oli yksi mielenkiintoinen, ainakin se alivoimamaali, niitä harvemmin ainakaan täällä hallissa ollaan nähty, että oliko sitä harjoiteltu? Mika sanoi, että vähän semmoista oli puhetta, että nyt pitää lähteä rohkeammin hyökkäämään myöskin. No joo, totta kai, että kun tuommoinen tilanne, niin silloin kannattaa varsinkin kun kaveri on YV:llä, niin koittaa, että ei ne ihan niin valmiita ole puolustaa silloin, se on ihan varma. No mites tästä eteenpäin? Vastus ei ainakaan heikkene yhtään. Kalpa Kuopiossa, tuttu paikka ainakin Tapsalle. Milläs aseilla sinne lähdetään hakemaan pisteitä? No kyllähän tässä nyt tätä omaa peliä kannattaa pelata, mitä me on pelattu. Tuosta jätetään nuo virheet pois, niin varmasti hyvän näköistä, että Kalpakin tykkää pitää kiekkoa, niin meidän täytyy niinku koittaa hallita sitä enemmän, että sitä kautta ja kovaa luistelua. Sulla on luistelu lähtenyt aika hyvään lentoon nyt tässä loppukaudesta. Mitä on tapahtunut? Onko vaan moskat irronnut jaloista vai? No varmaan kevättä kohti rupeaa lämpeämään toivottavasti ainakin, että ihan hyvältä tuntuu, että se on paljon tietty pääkopasta kiinni, että miten se peli kulkee. Että silloin kun kulkee hyvin, niin se on helppo antaa mennä vaan. Hyvä. Taisi olla niin, että Tapsa valittiin tämän ottelun.